Yksi 1980-luvun suosituimmista pelilajityypeistä olivat seikkailupelit, joiden ehdoton uranuurtaja oli Sierra Online Quest-peleillään. Ja kaikki alkoi tosiaan King's Questista, joka oli legendaarisen naispelisuunnittelija Roberta Williamsin käsiala. King's Quest-sarjaa tehtiin kaikkiaan 10 vuotta vuosien 1984 ja 1994 välillä. Niissä seurattiin Daventryn kuningaskunnan kuningasperheen seikkailuita kahdessa sukupolvessa. Kaikille Quest-peleille oli yhteistä käyttöliittymän lisäksi armottomuus. Vääristä valinnoista koitti herkästi kuolema ja game over, joten pelitilannetta tallennettiin ja ladattiin ahkerasti. Pelit vaativat myös hyvää englanninkielen taitoa ja yleensä myös vähän yleissivistystäkin. King's Questit, kuten muutkin Quest-sarjojen pelit, perustuivat pitkälti eri esineiden käyttöön sekä kaiken mahdollisen tiedon keräämiseen eri paikoista, katsomalla, kuuntelemalla, haistamalla ja niin edelleen. Merkittävä oli myös se, että King's Questissa pelattiin selkeästi hyvällä ja hyväntahtoisella hahmolla ja kaikenlainen moraalittomuus oli paheksuttava. Quest-sarjoista realistisin oli Police Quest, jonka ensimmäinen osa julkaistiin vuonna 1987. Kolmen ensimmäisen Police Questin tekemisessä oli mukana entinen poliisi Jim Walls, ja neljänteen osaan mukaan tuli Los Angelesin entinen poliisipäällikkö ja SWAT-tiimin isä Daryl F. Gates. Ei siis mikään ihme, että pelit kuvasivat hyvin realistisesti ja pikkutarkasti amerikkalaisen poliisin toimintatapoja. Tämä tuskastutti nuoria pelaajia, sillä Police Quest ei todellakaan ollut mikään Miami Vice. Pelaaja toimi poliisina pienessä amerikkalaisessa pikkukaupungissa, jossa päivärutiineihin kuuluivat muun muassa rattijuoppojen pidätys. Kuinka moni muuten sai kokea game overin, kun unohti tarkistaa partioauton liikkeelle lähdettäessä, se kun piti tehdä joka ikinen kerta. Sierran 80-luvun muistetun seikkailupeli lienee silti Quest-pelirunkoa käyttänyt Laser Suit Larry. Tämä Al Lowin luoma pelisarja seurasi nelikymppisen, tukevan, kaljuntuvan ja eponnisen, mutta myös hyväntahtoisen ja aina valkoiseen pukuun pukeutuneen Larry Lafferin seikkailuita. Nämä huumoripitoiset pelit oli tehty aikuispelaajat huomioiden, ja niiden teemat sisälsivät paljon seksiä ja myös jonkun verran paljasta pikselipintaa. Loppukädessä ne olivat kuitenkin seikkailupelejä, seksipitoisuuden jäädessä yllättävän vähäiseksi, mikä oli monille nuorille pelaajille kova pettymys. Ensimmäinen Laser Suit Larry julkaistiin vuonna 1987 ja valittiin vuoden parhaaksi seikkailupeliksi, vaikka kaupat USA saivat suostuneet ottamaan sitä aluksi hyllyihinsä. Peli taitaa myös todistetusti olla yksi historian piratisoidumista peleistä. Sierra nimittäin myy enemmän sen vinkkioppaita kuin peliä itse. Useista Quest- ja Larry-peleistä on vuosien varrella julkaistu monia uusia versioita, ja vuoden alussa kaikista peleistä julkaistiin nykykoneella toimivat kokoelmat.